Ilves heittää liiga-avauksessa tolppien väliin Mika Wikmanin, joten nimekkään paluumuuttajan Vesa Toskalan kausi alkaa vaihtopenkillä. Tapparassa luotetaan puolestaan HPK:sta hankittuun Juha Metsolaan. Ilves näyttää avauserän perusteella jatkavan siitä, mihin sen nuorella energiapaketillaan viime kaudella jäi. Tutka-pari on tuttu. Jesse Niinimäki ja Mark Lee ovat pahanteessa ensi kerran jo 2 minuutin pelin jälkeen, kun Lee niittaa Ilveksen johtoon kauden ensimmäisessä ylivoimapelissä. Ilveksen ykköskentän syysmyrsky iskee Tappara päätyyn seuraavan kerran ajassa 11.40. Peli kääntyy nopeasti oman maalin takaa hyökkäysalueelle ja Niinimäen ja Liin esityöstä onnistuu ketjun kolmas lenkki Jaakko Pellinen. Tapparan avauserä synkkenee entisestään pari minuuttia myöhemmin. Tuukka Mäntylä kuluttaa jähypenkkiä ja kasvattaja Kuosiin pitkästä aikaa pukeutunut Martti Järventie kumauttaa vihaisella lämärillään taululle jo 0-3 lukemat. Matiakset, Myttynen ja Sointu syöttäjinä. Tappara saa ryhtiä otteisiinsa toisessa erässä. Kiekkokauden ensimmäinen Mansen-derby kaventuu 1-3 toisen erän 7. minuutilla. Maalintekijänä komean soolon päätteeksi Jukka Peltola. Jaakko Pellinen luukutti Ilves-miehistössä viime kaudella reilut 30 ottelua tehoilla 2+2. Torstain treeneissä ykkösketjuun istutettu Nurkainen laittaa liiga-avauksessa tuulemaan oikein kunnolla. Pellinen iskee toisen erän puolivälissä kahdesti peräkkäin ja 23-vuotiaan laiturin hattutempun toimesta pajoja miehistä karkaa jo 5-1 johtoon. Pellisellä on nyt siis jo kasassa saman verran pisteitä kuin viime kaudella yhteensä. Sami Hirvonen reagoi Pellisen showhun ja Juha Metsola vaihtuu tolppien välissä Jani Niemiseen. Tappara terästyy jälleen ja Juha Leimu kaventaa kylmän viileällä rystyllä 2-5. Tapparan pakista jatkaa maalimarkkinoilla huseeraamista vain parikymmentä sekuntia ennen toista erätaukoa. Tuukka Mäntylä antaa poikittaisyötön ja Kalle Kaijama kumouttaa Kirvesmiehistön ylivoimalla 2 maalin päähän. Päätöserän alussa juhlii kuitenkin Ilves. Tuukka Mäntylä sulkee kiekon maalivahdin alueella ja Ilvekselle tuomitaan rangaistuslaukaus. Köyhän miehen Timo Peltomaaksi tituleerattu Kai Kantola kasvattaa vuoren varmalla sijoituksellaan Ilveksen karkumatkaa. Lukemat 3-6 valotaululla tässä vaiheessa. Tappara-seuraehdon kesän suurimpiin saaliisiin lukeutunut Antti Erkiuntti ottaa osaa ilotulitukseen 14 minuuttia ennen varsinaisen peliajan loppua. 2 edelliskaudella yli 10 maalia TPS:ssä iskeneelle Erkiuntille uran 39. maali liigassa ja melko onnekkaalla tavalla. Hakametsässä nähdään hyvin erikoinen ja sekava kauden avaus. Jukka Peltola menettää kiekon ja Ilves hakeutuu parilla nopealla passilla jo 7. kerran maalin tekoon. Läpiajon päätteeksi kädet ilmaan nostaa Mikael Keränen. Eikä siinäkään vielä kaikki. Viime kaudella liigavauhtiin tottunut Ilves nuoriso tinttaa vielä kerran. Kakkoskenttä liikuttaa kiekkoa nopeasti ja Matias Myttynen herkuttelee ketjukavereiden passista lukemat 4-8. Hirvonen ärjyy kotiukkuna pelaavan Tapparan vielä kertaalleen taka-ajon. Viime kaudella liigadebyytin tehnyt Aleksi Elorinen hiipii pakin tontilta hyökkäysalueelle ja kolauttaa uransa ensimmäisen liigamaalin. Haparoiden Ilves-maalilla esiintynyt Mika Wikman yllätetään seuraavan kerran 4 minuuttia ennen varsinaisen peliajan loppua. Kim Strömberg bongaa Tuukka Mäntylän ja Ikitappara lyö lisää liekkiä sinioranssiin leiriin. Tappara hiipii vielä maalin päähän, mutta tämä Kalle Kaijomaan 7-8 osuma jää lopulta illan viimeiseksi. Tapparan osumista peräti 5 syntyy puolustajan toimesta. Martti Järventie onnistuu puolestaan ainoana Ilveksen pakistosta. 4 tehopisteen iltaa viettivät Tuukka Mäntylä, Jaakko Pellinen ja Jesse Niinimäki.